Kyllä. Toimiiko se? Toimii kyllä. Joo, tervetuloa. Tao. Vain kaksi ihmistä tässä, joo, Zoomissa. Sinä ja minä, ja me puhutaan vaatteista. Joo. Joo, kyllä. Onko sulla kotona paljon vaatteita? Minä olen paljon vaatteita, mutta Joo. viime aikoina olen harjoitellut yksinkertaisuutta. Okei. Joo. Mulla on paljon vaatteita. Mitä sinä tarkoitat, että sä harjoittelet tuota? Harjoitelen. Joo. Olen Okei. harrastanut yksinkertaisuutta. Mitä se tarkoittaa? Niin, yksinkertaisuutta. Ne kaikki yksinkertaistuu. Ei tarvitse paljon tavaroita. Tai se vähennetään Ahaa, okei. tavaroita. Tai tavaroiden omistamista. Okei, eli sinä haluaisit Joo, joo. päästä eron turhasta tavarasta Tavaroista, joo. tai turhista tavaroista, Yes. okei, joo, ja vaatteista. Yes. Ja Kyllä. minä, tämä kirpputori outo tuli luokseni, kun minä muutin Okei. Malmista tänne Kalasatamaan. Ja sitten se kirpputori outo tuli hakemaan ihan, onko se yli 25 iso paketti, musta paketti. Okei. Tavaraa. Kato, minä ihan Joo. heitin ne pois. Hei vain Okei. joo, Okei. ilmaiseksi. Sinä siis myytkö, yritätkö myydä Jyrit käytettyä? aikaisemmin, mutta minä se Aha. vuokra paljon vaivaa ja sitten pitää vuokrata se paikka. Niin sitten se raha juuri myytyystä Joo. tavarasta saamaa rahaa juuri Joo. riittää sitten se Joo. vuokra. Joo, joo. Kyllä, koska ne on halpoja Joo, nämä jo joo. käytetyt vaatteet. Kyllä, ennen yritin Joo. myydä käytettyjä Vaatteita. vaatteita. Joo, mutta tällä hetkellä ehkä sinä lahjoitatko ilmaiseksi, niin kuin annatko ilmaiseksi? Joo, se on kirpputorille. Sanoko oikein väärin? Kirpu. Kirpis? Joo, kirpputorille. Kirpputori? Joo. Kirpputori? Joo, he tuli hakemaan. Onko? Joo. Okei, Tarvitsi maksaa mitään. okei. Joo, he otti Joo, kaikki. voi Joo. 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 Eli annat, siis sä lahjoitat, Ilmaiseksi. Joo, annat ihan ilmaiseksi. ilmaiseksi, okei. Joo. Okei. Ennen yritin myydä käytettyjä vaatteita, joo, mutta tällä hetkellä, tai nyt, joo, Joo. lahjoitan. Joo. Lahjoitan. Joo, Tämä on, lahjoitan. joo, Joo. lahjoitan Lahjoitan joo, ne sekä kirpputorille. tavaroita Joo, sekä tavaroita ja vaatteet. Ja vaatteita, että vaatteita. vaatteita. Joo, Kirpu, joo. kirpputorille, joo. Kyllä, viekö sinä itse vai joku tulee hakemaan? Kirpputori Niitä. henkilö tai Viekö? auto vei, he vei pois. Sinä viet, mies. He tuli Ah, hakemaan. okei. Kirpputori työntekijä tuli Joo, hakemaan joo, ja joo. sovitti. Kirpputorin työntekijä, joku Joo, siellä, kyllä. ehkä myyjä tai joo, Joo. työntekijä tulee hakemaan tai hakee, Joo. joo, niitä minulta, Joo. joo, multa, Jotain. minulta, Joo. joo, Jotain. kyllä, mun luota, Joo. kyllä, okei, eli ihan ilmaiseksi sä annat, lahjoitat, joo, Joo. ymmärrän kyllä, En miksi jaksa järjestää, hoitaa niitä, jos myy, kyllä. jos jo olisi myynyt, sitten minun pitää tehdä paljon työtä. Minä en jaksa. Tao, ostatko Kiinasta vaatteita vai
sun kotimaasta siis, vai ostatko täältä Suomesta, vai miten sulla toimii? Että Suomesta sekä että Kiinasta. Okei. Okay. Käytkö sä usein kotimaassa se? Ennen korona kyllä, mutta viime vuonna kävi Kiinassa. Okei, okay, vuosi sitten. Joo. Kävitkö vuosi? Okei, okay. Okay, kyllä, kyllä. Joo. Joo. Kumpi sinulle on tärkeämpi? Laadukas vaate ja kallis vai tämmöinen halpa vaate, joka ei ole laadukas? Mulla on vitsi tästä. Okei. Okay. Olen Meeting China. Minä myös käytän Meeting China. Mutta okay. Asun tuoni Suomessa monia vuosia. Kyllä. Minua kutsutaan Kiinassa nimille Tao of Finland. Okei. Okay. Pukeutuu musta nahkaa. Vaan mieluummin suomalaisiin marimekkoon. Joo, marimekko on tosi, joo. Joka on. On tosi kallis. Made in China. Okei. Ne ovat made in China. Kyllä, kyllä. Mun tyttö on 19-vuotias tyttö. Joo. Ja hän rakastaa marimekkoa. Mutta hän haluaa pussilakana setin. Joo. Marimekon. Joo, mutta tuota, se on niin, se maksaa jotain 150 euroa, että ei valitettavasti ei pysty ostamaan. Joo. Liian kallis. Kyllä. Kyllä. Kyllä, tosi tosi kallis. Okei, okei. Tuota, tänne tuli Rama? Ei, Rama on lähtenyt pois. Joo, okei, näistä mitään. Kyllä. Tässä olisi kysymys, kato, mitä sä tykkäät laittaa päälle? Ja millaisissa vaatteissa sä tykkäät olla? Mm. Joo. Mitä sä tykkäät laittaa päälle? Joo, minä tykkään laittaa päälle sellaista, jotka näyttää hyvältä, jotka näyttävät hyvältä. Okei. Okay. Joo. Mä tykkään laittaa päälle niitä. Joo, niin. Niitä vaatteita. Tai ehkä jos tuota olisi ei monikossa, vaan tuota, sen. Mä tykkään laittaa päälle sen, jos yksi vaate. Joka näyttää hyvältä. Joka päälläni. Kyllä. Joo. Jo. Joka näyttää hyvältä päälläni. Päälle. Ehkä ei tarvitse niin kuin yksinkertaisesti. Joo. Ja kaikki ymmärtää se. Joo, ne, joo, jotka katsoo sitten, että kyllä sen, joka näyttää hyvältä. Hetkinen. Rama, tervetuloa. Moi. Kiitos. Kyllä, tervetuloa. Sinun mikki toimii nyt. Joo. Mitä sinä tykkäät laittaa päälle? Mä sanoin sie, anteeksi, täällä puhutaan sä, sie. Joo, minä tykkään laita päällä tipaita ja paita. Joo, eli tykkään laittaa päälle, jos yksi, paidan. Joo. Kyllä, tai paidan. Joo. Okei. Okay. Aha, oliko vain kaksi? Joo, ja paita. Joo. Kyllä, tee paidan tai paidan. Joo. Sopiiko? Sopii, joo. Joo. Tai paidan. Kyllä. Kyllä.
Tykkäätkö sä esimerkiksi, tykkäätkö käyttää farkkuja, housuja, hameita? Joo, tukan. Minä tukan. Farkut, housut ja sortis. Okei, sortseja. Joo, joo. Tykkään. Joo. Käyttää. Joo. Kova. Farkkuja. Housut. Ja housuja. Kyllä. Ja hameita. Ja kesällä minä tykkään laittaa mekko. Okei, mekkoja. Joo, koska ei yksi. Joo, paljon erilaisia. Erilaisia. Mekkoja. Kyllä. Ja sortseja sä sanoit. Joo. Sortseja. Joo. Kyllä. Okei. Joo, esimerkiksi mä tykkään kesällä, jos on oikein lämmin sää, mä sitten käytän farkkusortseja. Joo, farkkusortseja, kyllä, tykkään. Ja tykkään farkuista, kyllä, ja mekoista. No, mekkoja minä itse käytän, kun on juhlat. Joo. Koska kun on pieni lapsi ja no en tiedä, että pitäisi olla jotain ihan simple vaate. Joo, kyllä. Farkut ja paita. Kyllä. Nyt mulla myös päällä. Farkut ja paita. Kyllä. Mikä sulle on tärkeää? Tämä on, kun sä ostat vaatteita. Joo, kun minä ostan vaatteita, minulle tärkeää on se, että se sopii minulle hyvin. Ja se on etullinen. Joo. Tietysti, mutta jos on tosi laatukas ja se sopii mulle, kyllä minäkin ostaisin. Joo, vaatteen pitäisi olla sopiva. Sopiva, joo. Joo, sopiva ja edullinen. Joo. Mutta jos on laatukas, mutta sopii tosi hyvin minulle, kyllä minä ostaisin. Okei, kuitenkin. Kuitenkin. Jos vaate on oikein laatu. Ja oikein laatu ja jo laatu vaati on oikein laatukas ja kallis. Mutta sopii minulle hyvin. Joo. Jos vaate on oikein laadukas ja kallis. Oikein laadukas ja kallis. Sopii ja se sopii. Joo. Minulle. Joo. Vaikka se on kallis, mä ostan sen. Joo. Siitä huolimatta ostin sen. Joo, siitä huolimatta, että se on kallis. Hinnasta huolimatta. Hinnasta huolimatta. Kyllä. Tai ihan hinnasta huolimatta. Hinnasta huolimatta. Ostan sen. Mutta mitä jos raha ei ole? Ei ole varaa. Tao. Joo, jos ei ole, sitten menee kirputoriin. Löytämään samanlaatuisin vaatein. Kyllä. Onko se ok sulle, jos ostaisit kirppikseltä käytettyä vaatteita itsellesi? Se ei sovi kiinalaisille. Aha, ne yleensä ostaa kirpputoria, koska meillä kiinalaisissa kulttuurissa on sellainen ajatus, kuin henki on olemassa. Ja se on henki. Jos minä yritin kerran ostaa tämä kirpputoria, mutta mielikuvituksi tuli koko ajan sen, että mitä jos tämä ihminen on jo kuollut. Hänen henki on.
Joo. Vaatteisiin. Sitten minulla tuli mielikuvitus, se ei ole enää. Kyllä. Joo. Nyt mä ymmärrän tämän pointin. Mä en ole koskaan ajatellut sitä, kyllä. Entä sinun kotimaassa, onko siellä kirpputoreja? Mutta tosi huonosti se toimi. Ei, nyt vaatit siellä ovat niin halpoja. Joo. Ei tarvitsisi ostaa kirpputoreita. Joo. Ja kuka ei osta tai harva? Joo. Harva ostaa. Joo, kyllä. Nyt ymmärrän. Jeps. Rama? Joo. Rama, joo. Millainen on sun lempivaate? Minun lempivaateet on... kesällä minä tukkaan makeup, tipaita ja paita. Ja okay. Talvi minä tukkaan villa. Villapaita, okay. Parkut, housut, takki. Joo, kato. Tykkään tykätä. Mistä? Mistä? Villapaidasta. Paidasta. Mä tykkään. Okay. Joo, kyllä. Joo. Mä tykkään. Tykkään paidat, esimerkiksi T-paidasta, joo, villapaidasta. Villa, jos on talvi. Joo. Villapaidasta. Mekko, sano. Mekko. Mekosta. Kyllä, joo. Mekosta. Jos yksi. Niin kuin in general, kokonaisuudessa. Joo, mä tykkään mekosta. Mutta monikossa monta, paljon. Sinä puhut mekoista. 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 Joo, I like dresses. Joo, tykkään mekoista. T-paidoista, villapaidoista. Okei? Okay? Okay. Paidoista, kyllä. Paljon erilaisia. Joo. Villapaidoista. Okei. Okay. Se on vähän vaikea tämä. Kuka on? Tänne on tullut Sofia? Ehkä ei. Okei. Okay. Tao? Joo. Käytätkö sä paljon rahaa vaatteisiin? Joo, jos ostaisin Marimekko, kyllä se raha menisi. Se on kallis vaate. Onko se sun lempi sitten? Joo. Brändi? Vaatemerkki? On, okei. Okay. Marimekko. Marimekko, onko se 5-6? Se yksi aina, kuitenkin noin 100 euroa yksi kapalle. Joo. Lempivaatemerkki. Marimekko. Voi hitse, ja mitä Marimekon T-paita esimerkiksi maksaa? Joo, muistaakseni 70-80 aika se paita. Musta vai sitten? Joo, T-paita. Esimerkiksi Marimekon. Ehkä se on, onko se yksinkertainen tämmöinen T-paita? Joo, yksi vain musta Marimekko, se on T-paita, lyhyt. Okay. Keskellä on se valkoinen merkki, valkoinen kirjoitus, Okay. Laavu. Ihan, sitten musta T-paikka vaan, paitta vaan, sitten vain keskellä tämmöinen laavu. Okei, okay. Ja se maksaa 80? Joo. Okei, joo. Maksaa 80. Joo. Niin, mutta se tunnistettavana, se Marimekko. Okay. Joo, totta kai. Joo. Ja sitten, jos minä näen, että ahaa, tämä ihminen käyttää Marimekon vaatteita. Joo. Hän on rikas.
Okay. Se ei ole totta, vaan se teeskentelee olevaani rikas. Teeskentelee. Okei, okay. Sekin on, kyllä sekin on mahdollista. It is possible. Joo, joo. Mutta ne jännä juttu on, että se näytä hyvältä kiinnostusta. Kyllä. Sekin on totta, kyllä. Kyllä. Mulla esimerkiksi, mulla ei ole Marimekon vaatteita. Onko sulla? Tää on. Joo. On. Mulla on Marimekon vaatteet, mutta sitten ikäisen länsimaalaiset ovat jo itseltä itsevarmoja, mutta me kiinalaisille, jos laittaa sitä Marimekoa päälle, se soittaa, se korostaa sitä itsevarmuutta. Okay. Se tuo meidän itsevarmuutta. Minun se jännä juttu. Joo. Joo, on se jännä juttu, kyllä, kyllä. Mutta sinä ei tarvitse, koska sinä olet jo näytä itsevarmaa. Kiitos, kiitos. No, joo, mä oon aika vahva minun luonne. Joo. Ulkonäkö siis siellä sisällä luonne. Joo, joo, olen aika vahva, on pakko olla. Joo. Yksin, monta lasta, joo, aivan. Työt ja kaikki, joo, tuota, ei ole oikeastaan ystäviä. No on ystävä paras, mutta hän on kaukana, joo. Okay. Kaukana ja olen yksin täällä mm-hmm. ja lapset. Joo, on pakko olla vahva. Yes, yes. Niin sitten ei tarvitse Marimekkoa korostaa sinua. Joo. Mutta joo, me tarvitsemme sitä. Ei, et sinä kyllä, sä oot ihana kyllä, ihana nainen, ihana ihminen kyllä, minun mielestä. Se on meidän myös kulttuurissa. Se on ensi tämmöinen ensivaikutelma sinusta, joita sä oot ihan aivan tämmöinen. Joo, olen jo suomentautunut. Onko sanonko oikein? Suomentunut vai suomentautunut? Suomestunut. Minä muuten suomalaiseksi, miten sanoisin? Mm, sä voit sanoa, että mä oon niin kuin suomalainen nyt. Joo, ei tarvitse, kun itse asiassa voimme yhdessä vähän tutkia. Tätä asiaa pieni hetki. Mä ehkä kuulen semmoista kauan sitten. Mikä se oli? Suomalaistunut. Katsotaan, suomalaistua voi olla. Kyllä. Tai ei suomalaista. Ei se ole kyllä. Ootapa. Mulla puuttuu vielä. I puuttuu nyt ehkä, katsotaan. Suomalaistua. Kyllä. Joo, kyllä, minä olen suomalaista. Se on niin helppo sana muuten, verbi. Suomalaistua. Suomalaista. Become Finnish. Joo. Olen suomalaistunut. Yes, kyllä. Suomalaistua. Hyvä verbi kyllä. Mä en tiedä, ehkä minäkin olen kyllä suomalaistunut. Voi olla hyvin. Kyllä. Mä kirjoitan tänne vielä. Se on hyvä verbi. Suomalaistua. Joo, suomalaistua. Suomalaistua. Perusmuoto. Englanniksi. To become Finnish. Joo. Ja perfektissä sä puhut, joo, perfekti. Olen suomalaistunut. Joo. Olen suomalaistunut, kyllä. Eli sinä olet niin kuin suomalainen. Joo. Miten alkuperään olen Kiinasta, sen on minussa. Kyllä. Niin, varmasti minäkin olen suomalaistunut. Joo, olen asunut täällä monta vuotta Suomessa. Okay. Joo. Rama, oletko sinä suomalaistunut? Are you like Finnish? Ei. Ei. Ei.
Kuinka kauan olet asunut Suomessa, Rama? Minä asun Suomessa 1 vuoden. Okei. Okay. Joo, vähän aikaa, kyllä. Mistä sä oot kotoisin? Nepalilainen. Nepalista. Nepalista, joo. Nepalista. Onko se Intian lähellä? Joo, naapurimaa. Okei, naapurimaa. Joo, ei. 1 vuosi ei riitä. No joo. Sinusta tulisi suomalainen. Joo. Haluaisitko sinä suomalaistua? Haluaisitko? Would you like? Like Finnish? Joo. Joo. Minä suunnittelen. Suunnittelen. Kyllä. Sitä suunnittelen. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Eli verbi on hyvä, mutta mennään sinne takaisin. Okay. Vaatekauppa. Joo. Rama. Joo. Tämä on tämmöinen tehtävä, tilannetehtävä. Joo. Joo. Mitä sä puhut tässä tilanteessa? Lue se. Voisitko lukea tämän? Joo, ensimmäisen. Ja. Jotta et löytä sopiva kokoa, kysyt myöltä. Joo. Joo. Koko. Okay. Jos minä en löysi, mitä minä tarvitsen, ja minä kokoa, minä kysyn myöltä, missä on minun sopiva vaatteet ja Sanko, saisinko minä lisätä? Joo, kato. Esimerkiksi suomen kielen testi, okei? Okay? Ja tämä tehtävä, eli sinä kuvittelet fantasia, että nyt minä olen kaupassa. Vaatekaupassa, ja minä puhun myyjälle nyt. Kun sinä vastaat tähän, kun teet tämän tehtävän, puhu suoraan myyjälle. Puhu. Joo. Joo. Anteeksi, niin kuin monologi. Sinä puhut. Moi. Joo. Moi. Puhu. Kyllä. Okei, minä ymmärrän nyt. Joo. Hei, moi. Minä haluan löysin minun tipaita. Okei. Tipaita, mutta minä en löysi sopiva. Kokoa. Joo, minä en löysi sopivaa minun kokoa. Missä minä löysin? Joo, ja, mutta en löytä. Joo, sopivaa kokoa. Anteeksi, mitä kokoa sä käytät? Mitä koko? Mikä on sun vaatekoko? Esimerkiksi XS, S, M. XL, XI. Okei, joo. Mulla, tai mä käytän. Joo. Mä käytän, joo. Käytän XL kokoa. Joo. Okei. Kato, mä vähän korjasin. Kato, anteeksi, haluaisin ostaa. Tämmöinen, like this. Tämmöisen teepaidan, mutta en löydä sopiva kokoa. Mä käytän XL-kokoa. Joo. Onko? Onko? Joo, onko. Joo. Onko teillä? Onko teillä vaatit sopi minulle? Joo, tätä, koska tätä. Joo, tätä. Onko teillä tätä? Tätä, eli jos on pieni, oli esimerkiksi sitten isompaa, bigger size. Joo, onko teillä tätä?
isompaa. Isompaa vaatteet. Ja tipaiden. Kato. T-paita, se on tämä, tätä, this, tämä, T-paita. Joo. Sitten isompi, bigger size, isompa, koska XL on iso koko, joo, isompa kokoa. Okay. Ymmärrätkö, Rama? Joo, ymmärrän. Joo. Kyllä. Joo, onko teillä tätä isompaa kokoa? Joo. Okei. Onko vaikea? Joo. Okay. Minä yritän puhua, mutta minä haluan puhua, mutta minä en tiedä, mitä uusi sana ja mitä... Joo, mutta sä hyvin puhut. Tao, oletko sinä samaa mieltä, että Rama kyllä puhuu hienosti nyt? Yksi vuosi, yhden vuoden on asunut. Suomessa. Uskomattomata. Wow. Joo, tosi hieno. Tosi hienosti puhut. Joo. Kyllä olen täysin samaa mieltä. Joo. Minulla on ongelma koko to make the whole sentence. Okei. Okay. En tiedä. Ei. Minusta tuntuu, että sinulla ei ole ongelmia. Sä puhut tosi hyvin. Joo. Ei. Ja yksi vuosi. Yksi vuosi, se ei ole mitään. Se on tosi vähän aika. Joo. Sulla on vielä paljon aikaa harjoittelemiseen. Joo. Kiitos. Kiitos. Tao? Joo. Joo, kaksi. Voisitko lukea ja puhua? Kiitos. Et löytää kivaa veriä. Pitääkö minä kysyä myyjältä tai mitä, kenellä on? Joo, myyjältä kyllä sä voit kysyä. Jep. He tykkää tästä vaatteesta, mutta en ole löytänyt kivaa väriä. Tämä on, haluaisin mieluummin punaista väriä. Joo. Tykkään tästä vaatteesta, mutta en löydä kivaa väriä. Joo. Mikä on sun lempiväri? Onko punainen? Punainen, joo. Onko teillä tätä? Joo, onko teillä tätä purpose? Mitä se ruskia, onko punainen? Mitä sen nimi on? Purple. Mitä se tarkoittaa? Punainen, mutta ei täysin punainen. Mitä sen nimi on? Sunsuo. Tai ruskia punainen. Lila, okei. Okay. Tarkistetaan odota, koska voi olla, että mä en ymmärrä sitä englantia. Odota, mä näytän sulle. Lila. Onko se tämä väri? Katsotaan. Tämä? Joo, tämmöinen. Niin kuin violetti. Lämpi. Joo, violetti. Tai joo. Joo. Kyllä. Violetti. Mutta miksi ruskea sä sanoit, että... Joo, purpura. Onko tämä siis suomeksi purpura? Minkä kielessä? Purpura on. Sä voit käyttää tätä. Se on punertava violetti, kato. Tässä oli se. Okei, okay. Myös violetti. Joo. Mitä on se oikein se suoraan? Punertava, vähän punaista. Punertava, joo. Okay. Joo, purpura. Joo, purpura. Se on oikein hyvä sana kyllä, purpura. Otetaan se. Joo. Kyllä. Purpura, joo, purpura veriä. Joo. Joo, eli onko tätä samanlaista, mikä vaate oli? Esimerkiksi mekko tai oliko paita, joo. Onko teillä tätä samanlaista, mutta purppuraa? Joo, purppuraa. Joo. Tuota, hetkanen. Purppuraa. Joo. Onko tätä samanlaista, koska sä haluat semmoisen,
Joo. Samanlaisen, mutta väri oli se purpura. Mutta purpuraa. Purpuraa. Onko se sun lempiväri? Joo. Okei. Okay. Onko violetti? Punertava, joo. Punertava. Vähän punaista. Punertava violetti. Joo, on punertava. On se kyllä kaunis väri. Joo. Violetti, joo. Se on purpura, joo. Okei. Okay. Mun lempiväri on ehkä keltainen. Mä tykkään keltaisesta. Okei. Okay. Keltaisesta ja sitten sinisestä, sininen. Okay, sininen. Mm. Suomen väri. Ja keltainen on kiinalaisessa historiassa, on se keisarillinen väri. Ah, okei. Keisarillinen. Joo. En tiedä. Se on niinku mulle niinku aurinko keltainen. Joo, okei. Okay. Niinku miele muuttuu paremmaksi. Joo. Kyllä. Rama? Joo. Ymmärrätkö? Onko ok tämä purpura? Ok? Joo. Okei. Okay. Purpura. Purpura. Violetti väri ja vähän punaista. Punaista. Joo, purpura. Ok. Mikä on sinun lempiväri? Minun lempiväri on sininen. Okei, sininen. Ja punainen. Ja punainen, joo. Kyllä. Okei. Nyt harjoitellaan sinun kanssa tilanteita. Otetaan se numero 3. Voisitko lukea tämä? Joo. Lue äänen, lue. Joo, kaupassa on 70% alennuksia, mutta vaatteessa ei ole hintalappua. Okei. Okay. Hintalappua. Eli ymmärrätkö, Rama? Ei ole alennuksia? Ei. Ei ole hintalappua, eli tavara. Esimerkiksi tämä. tämä. Mutta mikä se maksaa? Ei ole hintalappua. Tällainen paperi, missä on hinta. Joo, hinta näkyy, mutta ei ole. Joo. Mutta vaate. Joo, esimerkiksi paita tai mekko. Joo, takke. Sinä haluat tietää, mitä se maksaa. Joo, haluan. Okay. Haluan tehdä. Kyllä. Puhu myyjälle. Hei. Hei, moi. Minä en näe hinta. Minä en näe hinta tämä vaatessa. Minä en näe. En näe. Okei, okay. Kato. Mikä vaate? Sano mulle. Onko paita? Onko takki? Takki. Onko takki? Okei. Okay. Joo. Hei, anteeksi. Anteeksi. Tässä takissa ei ole hinta lappua. Joo. Okay. Hei, anteeksi. Tässä takissa ei ole hintalappua. Joo. Kuulissa. Puhu vielä. Joo. Mikä hinta tämä tässä takia? Kyllä. Mikä sen hinta on, Rama? Mikä sen hinta on? Joo. Mikä sen eli takin hinta? Joo. Mikä sen hinta? Mikä sen hinta on? Joo, tai voit sanoa takin. Okay. Takin hinta, kyllä. Joo. Joo.
ja 70% alennuksia. Onko se alennuksessa? Joo. Sinä voit kysyä, onko se alennuksessa? Onko se alennuksia? Ei, tämä takke siis. Joo. Onko se alennuksessa takke? Kyllä. Sana. Alennuksessa. Sana. Oho. Alennuksessa. Joo, joo. Onko se alennuksessa? Alennuksessa. Kyllä. Joo, jos on, sitten mä ostan sen. Joo. Jos ei ole, en sitten en ota sitä. Kyllä, kyllä. Okei. Okay. Okay, kiitos. Kiitos paljon. Joo. Kiitos. Joo. Joo. Okei. Numero 5, Tao. Joo, olet allerginen synteettisille kuituille ja haluat olla varma, että sinun paita on luonnonmateriaalia. Joo. Joo. Okay. Joo. Sinun minä pitää kysyä myyjältä. Kyllä, sä puhut myyjälle. Joo. Joo. Hei. Joo. Olen allerginen synteettiselle kuituille. Oh, hei, anteeksi. Haluan ostaa tämän vaateen, mutta olen allerginen synteettiselle kuituille. Mutta ei ole varma, onko tämä paita luonnonmateriaalia. Joo, joo. Haluaisin ostaa tämän paidan, mutta olen allerginen. Synteettisille kuiduille. Joo. Olen synteettisille kuiduille. Joo. Niin. Kuiduille. Niin. Joo. Niin. Että paita pitäisi olla luonnonmateriaalia. Joo, joo, niin paidan pitäisi olla luonnon materiaaleja. Esimerkiksi puuvilla. Joo. Joo. Mikä materiaali on hyvä sinusta? Onko puuvilla hyvä vai? Puuvila tai silki. Onko silki myös luonnollista? Jos on... Joo. Tai nailonia, puuvila, silkkiä. Onko kaikki nailonia, puuvila ja sulki? Nailon. Et esimerkiksi voi olla vaikka takki. Joo. Ovatko ne luonnonmateriaalia? Minusta ei. Odota. Tarkistetaan. Minusta nailon ei ole ihan luonnon. Mä en ole varma. Pieni hetki. Nailon materiaali. Nailon. Odota. Polyamideihin lukeutuva tekninen. Joo, tekninen. Muovi. Ei. Ja sitten silki myös, se riippuu, kuinka paljon prosenttia siellä silki. Joo. Eli nailon ei. Se varmaan joku takki. Katsotaanpas. Onko se joku nailon takki voi olla? Kyllä. Kato. KM-kaupassa. Esimerkiksi. No, en tiedä, näkyykö mitään, mutta takki, joo, on nailonia. Mutta mä ehkä, no se on ok, joo, mutta ei ole luonnonmateriaali, ei. No. Joo, kyllä. Puuvilla, se on oikein hyvä. Kyllä, okay. Mistä se oli tässä, joo. Niin, paidan pitäisi olla luonnonmateriaali, joo. Esimerkiksi puuvilla. Joo, puuvillalla. Onko se vointa myös sanoa, onko se toivottavasti tämän tehty luonnonmateriaalista? Joo, voit sanoa kyllä. Tai toivottavasti se on luonnonmateriaali. Joo. Kyllä,
Kyllä, tai tehty. Joo. Ja materiaalista. Joo, joo. Kyllä. Okei. Okay. Oletko sinä oikeasti allerginen? En ole. Ole. Olen, minä itse olen luonnollinen. Se kestää kaikki. Ah, okei. Okay. Keskikertainen. Miten sanoa, se ihminen, joka ihan yleensä se, onko ihminen on tehty sopivaksi, kapaleksi, sopiutuu kaikki, en tiedä. Ihan yksinkertaisesti sanoisin, että sä oot easy. Joo, easy, yes. Kyllä, sä oot tämmönen, sulle kaikki sopii. Joo. Ei ole älykkäinen. Helposti adoptoida, vaikka voiko niin sanoa, että joo joo, että mikään ei haittaa, eli easy ihminen. Joo, easy. Halpaa. Ei halpaa. Vitsi. Tämä on easy ihminen, kyllä. Se on niin kuin englannin kielestä easy, mutta sinä kirjoitat suomeksi easy. Näetkö tuo? Easy. Easy-tyyppi. Joo. Kyllä. Okei. Hyvä. Rama? Hi, hello. Hei, minä yritän puhun numero 8. Okei. Okay. Joo, puhu vaan, koska mä kohta lopetetaan. Joo, numero 8 sopii. Puhu vaan. Kyllä. Joo, minä yritän. Okay. Moi, anteeksi. Eilen oli, minä ostin kaupassa. Joo, eilen ostin. Joo. Mutta kato, look, odota. Kato, sinä olet tässä kaupassa. Mm. Joo. Että se on selvä juttu, clear, että täältä ostit. Täältä. Okei, sä voit sanoa täältä. Joo. From here. Joo, okei. Okay. Eilen sen teepaidan täältä. Joo. Kyllä, vaikka. Joo, mutta se on tosi iso. Okei, liian. Joo. Liian ison. Voinko vaihtaa tipaita? Joo. Voinko vaihtaa sitä? Joo. Sitä. Kyllä. Puhutko englantia? Joo. Okei. Okay, can I change it? Joo. Joo. Voinko vaihtaa sitä? Sitä, joo. Kyllä. Okei. Okay. Vaihtaa sitä, jos et ole varma, like you are not sure when you ask. Mm-hmm. Joo, mutta tässä kato, sinä haluat vaihtaa sen paidan, koska se on tämä konkreettinen paita. Joo, ihan pieni hetki, kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Joo.